Niin, minusta on selvää, että se on skenaario, johon liittyy riskejä niin Suomen kuin Euroopan näkökulmasta. Vaikka Trump ei pystyisi katkaisemaan muodollisia yhteistyösuhteita, puhutaan esimerkiksi meidän kahdenvälisestä puolustusyhteistyösopimuksesta tai NATO-yhteistyöstä, niin jo niiden kommentteja perusteella, mitä hän aiemmin on antanut Euroopasta, että jos me tarkastellaan republikaanien tämänhetkistä tilannetta, hänen lausuntojaan Ukrainasta, esimerkiksi väitteet siitä, että hän saa rauhan Ukrainan vuorokaudessa, niin osoittaa minun mielestäni kyllä, että sellaista poliittista sitoutumista Eurooppaan ei ole. Ja tästä syystä on itse puhunut siitä, että pitäisi kaksi johtopäätöstä tehdä. Ensimmäinen se, että me olemme valmiita täällä seisomaan omilla jaloillamme, mitä tulee turvallisuuteen että Eurooppa ei ole riippuvainen Yhdysvalloista meidän turvallisuusarkkitehtuurin näkökulmasta. Ja toinen on sen alleviivaaminen, että Suomi tekee omista lähtökohdistaan käsin ulkopolitiikkaa myöskin jatkossa, että me itse määrittelemme, mitkä arvot on meidän ulkopolitiikkamme keskiössä, ihmisoikeudet, KV-oikeus, rauhan rakentaminen ja sitten voidaan johdonmukaisesti edistää näitä arvoja ja tavoitteita suhteessa kaikkiin maailman maihin, mutta myöskin Yhdysvaltoihin, jos on tarve. Pitääkö olla huom...